Ai vittu, nyt meni baari. Ai saat, nyt sattuu Juha Läukka. Ja Nyt sattuu Kolari Juha häviää Läukka. ottelun. Nyt Häviääkö? sattuu Juha Läukka. Summa nyt niitä vitun äijä. Hei, come on, come on. Kolari häviää. Summa nyt kehei Sillä on vittu. break bar vielä loppu. Vittu, tää on ihan vitun kontentti. Nyt mä oon vihainen mun